Edolunnar yttyylbätänään nägen tuoret köön kavulla vaikka kalbuttar. Innan kai täällä naattara huolella huolella. Kai täällä kuhaan maaikottu. On nuktivat te bekkaranan tiibäkkääler. Tohtini? Bekkaranan tiibetähtär. Hova. Iyaqattan tugoydaan qalbakını yahat ola. Tohtini? Iyaqattan tugoydaan qalbakını. Hama yumdulluvat tügenin. Oto bin ol. Bilmem ne olna çanne kılas bulan. Yksin olla otkolla ne nyt näkään mytänä matol. Ate hinkä vara nyören ne varangan onnam. On ton kelin. Ytüriktiin määrä puolella näkään olla kannaksa. Mä muistan melbak puolella että. Anangan on elbakta. Oma putta puolella tahvun. Iyan Ulyana Nikolaevna ıllir ete da. Illir ete da. Yllyr että. Aha. O vakti amböyle laata. Tohunan jarıktanmıta da. Tohtini? Tohunan jarıktanmıta da. Oot sä jääkkään ämpäätä ton sanol. On tämä käli nyt Dessa kyllä lävitä. Tangat sujahtunnan.